se on mun mielestä säädetty yhtä nopeaksi kuin noita toisia, kun katsoin silloin, että jos niitä säätelee. Ja random orderista saa, että se valitsee satunnaisesti, mikä se ottaa aina seuraavaksi kuvaksi, ja repeatista saa, että se pyörittää tätä ympäri. Eli olisikohan siinä nyt tärkeimmät tältä sivulta. Sitten kun me otetaan tää eka kuva ja painetaan Ctrl-A, jolloin se valittiin kaikki, niin me pystytään täältä playstä esikatteleen tätä, mutta mä en tiedä kuinka kauan tää kestää. Joo, tässä kestää aika kauan, niin en mä jaksa ruveta sitä vetää läpi. Sitten kun me ollaan valittu täältä tää template, millä mä äsken kumosin näköjään äsken tekemät hienot valintani, mutta ei se mitään. Tästä opimme, että ei kannata tehdä jälkeenpäin valintaa enää, vaan etukäteen. Niin sen jälkeen kun otetaan export video ja annetaan tänne nimeksi. Supported format ei ole kuin MP4, mutta täältä saa sitten videon laatua muutettua. Ja totta kai mä muutan parhaalla laadulla, kun siihen mahdollisuus on. Mä pistän tänne tallentaan tähän ja siinä menee tovi, joten mä pistän tän. Tai oikeastaan mä voisin kertoa pari juttua tosta niille, jotka ei tiedä. Eli kun ammutaan tällaisia timelapse-kuvia, tosi tärkeää se, että esimerkiksi, että kamera. Silloin tukijalka, millä se on, ja ampuu niitä. Tulipa hieno. Sitten se, että kamerassa on kaikki asetukset manuaalilla, eli zoomi on manuaali. Harakan varpaita. Eli zoomi on manuaalilla. Fokus on manuaalilla. Iso on asetettu johonkin arvoon, mikä ei pääse muuttuu. Shutter speed. Jollain arvolla, mistä se ei pääse tuu. 100. Kautta. Jos mä menin väärinpäin missä, mutta ei se mitään. Ja sitten tosiaan. A on jollain arvolla, mikä on esiasetettu. 2.8. Ja sitten tosiaan puuttuuko joku? Se, että mikä on tosiaan tärkeintä näissä, on se, että koko kameran kaikki asetukset on automaatilla, manuaalilla. Että mä vielä itse tässä lisäksi otin Dynamic Rangein manuaaliseksi ja ton värisävytyksen manuaaliseksi tai sillä laittaa pilviseksi. Ja sillä me varmistetaan, että kamera ei säätele kuvaa sen mukaan, miten ilma vaihtuu kertaa. Periaatteessa kaikki kuvat pitää olla otettu samassa tilan ilmantilaa tai siis samoilla asetuksilla, että se kuvasarja näyttää mukavalta kertaa. Jos aurinko paistaa vaikka kameraa päin, niin se ei saisi se periaatteessa kamera asettaa sitä kuvaa erilaiseksi kuin ne muut on ollut. Tai jos se on pilvistä, niin se ei saisi säädellä. Eli tästä johtuu sekin, kun mä aloin pimeällä ottaa kuvia, niin loppupään kuvat on lähellä ylivalotusta kertaa. Ne asetukset ei ole hyvä, että ne muuttuu
matkan varrella. Toki niitä saa muuttaa jos haluaa, mutta voi tulla vähän ikävän näköinen kuvasarja. Tässä voi tulla hyväkin empinät, mikä minä olen arvostellut. Tosiaan tässä menee vielä jokunen tovi, niin mä pistän paussille ja palaan, kun tää on valmis. No niin, ja nyt se on saanut tuot tehtyä sen timelapsen loppuun ja sen jälkeenhän se on katteltavissa sieltä minne sen on tallentanut. Se näyttää tältä. VLC, mitä mä käytän, ja tuolla on toi repeat päällä, niin se pyörittää tätä ympäri. Semmoinen. Kiitos tästä ja ollaan kuulemisessa.